Tervetuloa vanhusten viikolle. Ehkäistään kaatumista liikkumalla. Kaatuminen tarkoittaa samalla tasolla kaatumista sekä tasolta toiselle putoamista tai valumista. Kaatuminen on yleisin iäkkäiden tapaturman aiheuttaja. Heikentynyt toimintakyky ja aistitoiminnot, tasapainon heikentyminen ja sairaudet lisäävät kaatumisen riskiä. 65-vuotiaista noin 30–40% kaatuu ainakin kerran vuodessa. Joka 7. kaatuilee enemmän kuin kerran vuodessa. Noin 10% iäkkäiden kaatumisista johtaa vakavaan vammaan. Kaatuminen on kallista. Yhden lonkkamurtuman hoito sairaalassa maksaa 30 000 € ja leikkauksia tehdään vuosittain noin 7 000. Kaatumisen varhaisimmat merkit voivat näkyä jo 50–60-vuotiaana. Kaatuilu ei kuulu ikääntymiseen ja lattiaharjoittelua voi tehdä ikään katsomatta. Harjoittelu voi vähentää kaatumisen pelkoa. Harjoitellaan yhdessä lattialle menemistä ja sieltä ylös nousemista ilman tukea. Huomioon on syytä ottaa rauhalliset liikkeet ja omat rajat, liikerajoitukset ja jännitys. Mitä sinä huomioit, kun olet menossa lattialle ja nousemassa sieltä ylös? Tuoliharjoittelun avulla voit aloittaa lattialle menemisen harjoittelun ilman, että menet makaamaan lattialle. Istuminenkin riittää alkuun. Muista varata lähellesi tuoli, joka on tukeva ja pysyy paikallaan harjoitellessa. Muista harjoitellessasi järjestää itsellesi turvallinen harjoitteluympäristö, liukumaton alusta ja sukat tai kengät, tukeva tuoli tai muu huonekalu lähellä varmuuden vuoksi tai liikkumisen tueksi. Muista myös uskaltaa pyytää mukaan harjoitteluun perheenjäseniäsi, omaisia tai läheisiä, sillä lattialta ylösnousukyky tukee itsenäistä toimintakykyä läpi elämän.